Avoimuushan ei ole tieteessä sinänsä mitään uutta, vaan se on koko tieteenteon perusajatus ja sinänsä vakiintunut toimintatapa. Itse asiassa koko tieteenteon prosessi perustuu siihen, että aineistot ovat avoimia ja täten ollen kaikkien verifioitavissa, jopa kyseenalaistettavissa. Uutta on se, että digitaalinen murros on mahdollistunut, että suuria data-aineistoa voidaan avata suurelle yleisölle ja niitä voidaan kehittyneiden hakualgoritmien kautta käyttää tavalla, jota alkuperäinen tutkija ei edes ajatellutkaan dataa luodessaan. Tällä on suuri merkitys esimerkiksi monitieteisissä tutkimuksissa, jossa vastataan suuriin globaaliin ongelmiin ja globaaliin haasteisiin. Ja hyvänä esimerkkinä tässä toimii Helsingin yliopiston ilmaston ja ympäristön tutkimus, joka on saanut suurta kansainvälistä näkyvyyttä ja vaikuttavuutta yhteiskunnassa monitieteisellä tutkimuksella.